Tervetuloa SSJ-ottelun lehdistötilaisuuteen. Jypille vieras voittolukemin 1-3. Jypin päävalmentaja Marko Virtanen, onnittelut voitosta ja kommentit ottelusta, ole hyvä. Joo, kiitos. No, kyllähän se lähtökohta tietään Sillä kaksi vähän vaikeampaa peliä takana ja kaksi kovaa paluumuuttajaa. Niin se ensimmäinen juttuhan on tänne tullessa, että kuinka pelivalmiita me ollaan tuohon. Ja kyllä joukkue näytti, että oli kyllä tänään pelivalmis ja pystyttiin tappaa se. Ehkä se Ässien paras momentumi pois siitä ekasta erästä. Toiseen erään. Sitten saatiin omaa peliä, käyntiin se alku ja sitten jäähyjä ja hyvin tapettiin niitäkin pois. Että tänään kyllä täytyy antaa iso kiitos meidän AV-pelaajille. Siellä on Kukkaa, Jungmania ja kapteeni Hytöstä, Kolehmaista tekee kyllä todella kovaa työtä ja oli tänään kovilla. Unohtamatta nyt ketään muutakaan niitä AV-jätkiä siitä, että yksi päästetty maali, niin silloin aina tappelet voitosta ja tämä oli meiltä kova suoritus. Ei varmasti helpoin paikka ollut tulla meille pelaamaan tähän luonaalle tänä iltana. Mutta iso kiitos joukkueelle. Kiitos. Kiitokset sitten Ässien päävalmentaja Jyrki Aho kommentit ottelusta. Ole hyvä. No joo, mä ensiksi rupean valittamaan tietysti siitä, että tuohon tuli nuo jäähyt tuohon niin sanotusti erään loppuun ja sitten siitä jäi esimerkiksi yksi kosto jäi niin kuin viheltämättä. Aika erilainen tilanne olisi ollut, kun se olisi lähtenyt, että olisi ollut 2 minuuttia vain tapettavaa, että lähdettiin tappamaan heti alkuun. Ja sitten vielä oli yksi sellainen pätkä, missä olisi voinut antaa useammankin jäähyn, mutta semmoista se on. Tyytyväinen siinä mielessä taas peli, että se on kova homma, kun ruvetaan kääntämään sitä tappioa sitten siihen voitoksi. Niin kuin tosi hyvä tasoinen jääkiekkopeli tänään, molemmat joukkueet taisteli, kamppaili, pelasi viisaasti. Meidän Akilien kantapää oli siinä ihan sen toisen erän alku, mihin me sitten faktisesti hävittiin. Se on tiukassa peleissä, se on yksi aloitusvoitto, se on yksi kerta jääkiekko peittämättä, yksi pikkasen väärä ratkaisu jossakin, niin nopeasti on pari maalia vastustajalla. Mutta silleen paljon tapahtui hyviä asioita tänään meille ja tämä on se suunta, että tästä pitää vaan nyt jatkaa ja jaksaa taivuttaa sitä rautaa, niin kyllä se rauta sitten siitä taipuu. Kiitos. Kiitokset sitten kysymyksiä. Media alkaa, hyvä. No Sanne Jykä, muutama kommentti Salmisen ja Kärjen paluusta Porin peleihin. No joo, kyllähän niin molemmilla se potentiaali on ja Sakke pelasi tänään jo. Mun mielestä selkeästi niin kuin parempi pelasi hyvin Turussakin, mutta niin kuin selkeästi enemmän rupeaa löytymään sitä hyvää Sakkea ja sitä rohkeutta pelata. Ja tietysti hienoa, että maalinteko onnistui sitten Riistossa kylläkin siinä YV:ssä, mutta se on ihan yhtä tärkeää, että saadaan se kiekko takaisin, kun se välillä ei ole meillä. Että siinä ja oli muutamia muitakin hyviä tilanteita ja on tosiaan löytyy semmoista luovuutta ja semmoista yllätyksellisyyttä siihen pelaamiseen. Samaten Kärki muutamia erittäin hyviä niin kuin tärkeitä luisteluita, että tietysti ei ole pelannut kanssa kovin paljon tuolla Tapparassa, niin varmaan hetki menee, että saadaan vielä sitä vähän väkevämpää Kärkeä tonne noin kentälle, mutta niin kuin tyytyväinen molempien suorituksia. Molemmilla oli niin kuin paljon hyviä juttuja siinä pelaamisessa kuitenkin ja ne on tietysti niitä tärkeitä asioita. No Turussa sanoit, että oli vähän hengetön koppi, niin oliko tänään yhtään virkeämpää menoa siellä? Ihan kuin olisi ollut eri joukkue. Että kyllähän nyt niin kuin se meininki oli taas tuolla kopissa ja sen niin kuin tiesi, että huonon pelin jälkeen niin me ollaan käytännössä aina se asenne kyllä korjattu ja niin me tehtiin tänäänkin. Että nyt se on tietysti, että ollaan pikkasen mollissa soitu, niin pitää vaan ruveta soittaa sille, että menee duuria kohti. No sen verran vielä Talivoimaa voi tänään varmaan olla tyytyväinen, jos johonkin, että siitä on ollut tässä kipukohtana pidemmän aikaa, niin se tänään toimii. No joo, se on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että meillä tuli sillä saralla niin kuin nyt onnistumisia tähän peliin, että siinä on vähän vaivannut semmoinen, kun on tullut niin sanotusti epäonnistumisia yhdessä välissä omia maaleja ja kaikkea, niin kyllähän se niin kuin syö miestä. Mutta tuosta on nyt hyvä lähteä jatkamaan, katsoa niitä onnistumisia ja niitä, miten tärkeitä peittoja joku Salmio esimerkiksi teki siellä. Ja niin kuin sinänsä
oikeaan suuntaan ollaan menossa sen kanssa. Mitä asioita täytyy tehdä lauantaita kohti, että saadaan se maalihana vielä aukeamaan? No, tänään oli jo paljon semmoisia elementtejä, että pystytään niitä tiloja sitten luomaan sinne, että meillä löytyy sitä taitoa kyllä sitten löytää niitä oikeita ratkaisuja. Että tietysti välillä pitää hakata myös aika kovaa siellä maali edessä, että kyllähän me vielä hävittiin niin kuin liikaa irtokiekkoja esimerkiksi siellä vastustajan maali edessä, mutta mennään sinne ja sen jälkeen sieltä voi löytyä jotakin muutakin. Ja jos ei enempää kysymyksiä tule, niin päätetään tilaisuus tähän. Kiitoksia media hyvistä kysymyksistä, kiitoksia päävalmentajat, kiitoksia yleisö. Seuraava kotiottelu lauantaina 25. marraskuuta S-Lukko. Kiitos.